Jeremenko. Ja Johansson! Yes! Siinä ollaan! Johansson! Putki jatkuu! Loistava syöttö Roman Jeremenkolta ja siinä Saksan puolustajat vähän miettivät, että kumpi ottaa palloa. Loistavaa viimeistely Tintiltä. Katsos Westermania. Katsoppa Nure, mitä tekee Laam. Laamin längistä pallo eteenpäin ja suunnilleen 13 metristä. Kuunnellaan kuulutusta. 37 minuuttia pelattuna. Suora lähetys meneillään MM-karsintaottelusta Suomi-Saksa ja Suomella riemastuttava 1-0 johto. Jonathan Johanssonin maalilla syöttänyt Roman Jeremenko ja nyt tulee Saksa. Tulee niin, että tekee maalin. Voi että! Nyt kun se sitten tapahtuu. Klose on ollut täysin yössä jo monessa pelissä. Ei ole nyt. Tämä on sitä saksalaista ammattimaisuutta. Harvat paikat käytetään hyväkseen ja tilanne ei enää niin riemastuttava. 1-1 Miroslav Klose ja 42. aamaottelu maali. Kylmästi vei homman loppuun saakka. Voi. Hyvä syöttö Kallio ja Hyypiän väliin ja loistava haltuotto yhdellä kosketuksella pääsi sinne Hyypiän selän taakse ja sitten hieno viimeistely. Pallo taaksepäin Hyypiälle. Hyypiä hyvin käyttää leveyden hyväkseen. Sjölund ja ei muuta kuin sinne boksiin. Johansson näyttää, että pallo tänne. Sjölund keskittyy. Ja pallo maaliin! Väyrynen! 2-1! Kyllä! Se on siellä! Hyvä, ettei mene Mika verkosta läpi! Loistava pallo Sjölundilla ja Mika Väyrynen tuli keskikentältä ja taas sinne toppareiden väliä. Loistava goal! Pilkun kohdalta suoraan ilmasta. Kuunnellaanpa kuulutusta. Kuunnellaanpa yleisöä. Herra jestas loppuun saakka. Ei maalia ennen taukoa. Jääskeläinen. Ei tää voi olla totta. Ei voi olla totta. Klose. Muutama sekunti Suomen 2-1 maalin jälkeen. Miksi? Taas hyvä kulmapotku ja siellä oli Miroslav Klose pääsi ensin puskemaan ja sitten pääsi vielä reboundiin. Että Jääskeläistä ensin hieno torjunta. No niin. Kommentoipa Mika. siellä on pieni väli, johon Miroslav Klose osaa mennä ja tuossa nähtiin kun korkealle se pomppaa ja sitten vielä hyvä pusku, mutta nyt ei ole edes hyvä pusku. Johanssonin lähellä toista maalia ja lisää vain meteliä. Lyhyt varjoitus tällä kertaa Johansson. Pallo takaisin Väyryselle. Väyrynen keskittää siihen. Pallo maaliin! Suomi ottaa 3-2. Daniel Sjölund! Yes! Harvoin näkee lyhyen kulmapotku onnistuvan, mutta tää pelattiin täydellisesti ja nyt sinne jäi välejä Saksan puolustukseen. Arvaa mitä Nure. Nyt mä en sano mitään. Odotetaan seuraava 5 minuuttia. Kerros mitä siinä tapahtuu. Harjoiteltu kuvio, lyhyt kulmapotku, jossa Nopeasti palveli Saksalla on kiinni. Schweinsteiger. Ei. Ja nyt hereillä loppuun asti ei nukuta. Äläkä vaan Riko Lampi sitä Trohowskia Hyypiä. Gomezilla oli tyhjä maali edessä. Se oli taas kippari Klose. Ihmeellinen jenga. Käsittämätön kierre. Katsoppa. Gomez. Hyypiä. Ei saa palloon. Se oli paitsio, mutta ei lippu noussut. Gomez. Pallo pois. Gomez petaa Trohowskiin. Jääskeläinen. Hirvittävä hässäkä edelleen. Ja sinnehän se meni. Näin aina. totta. 82 minuuttia. Hattutemppu Kloselle. Kaamea hässäkkä tilanne. Jääskeläinen karjuu avustavan suuntaan. On aavistus mitä Jääskeläinen ajattelee. Klose tietää tuoneensa Saksan tasoihin. Tässä Gomez, Trohowski, Jääskeläinen. Gomez petaa. Ei ole paitsi Trohowski saa Podolski syötön jälkeen pallon itselleen.
Mario Gomez puskee pallon yli maalin ja tämän täytyy olla Saksan viimeinen paikka ottelussa. Trohowski keskitys. Uskomatonta kyllä, mutta Saksa sai kuitenkin viimeisellä 10 sekunnilla vielä luotua maalintekopaikat. Gomez pääsee puskeen vitosen sisältä. Näin Viktor Kassaa vihettää